Tämä paikka on Skotlanti ja olemme Iso-Britannian mantereen melkeinpä pohjoisimmassa kohdassa. Pohjoisemmaksi tästä ovat ainoastaan saaret, kuten Ulkohebriidit ja Orkley. Tänne suunnitellaan rakettien laukaisuasemaa ja sen takia olen täällä vähän katsomassa, miltä paikka näyttää. Itse asiassa se paikka, minne sitä suunnitellaan, on tuolla. Kyseessä on Niemen nokka, mistä on aivan vapaata merialuetta käytännössä joka suunta. Kun ajatellaan rakettien laukaisua, niin tietysti periaatteessa raketti voitaisiin laukaista mistä tahansa, vaikka Helsingin keskustasta, koska ainoa mitä tarvitaan on se, että on paikka, mistä raketti lähtee menemään ylös ja sen jälkeen kallistuu maanpinnan tason mukaisesti ja lopulta on ilmakehän ulkopuolella vähintään 200 kilometrin korkeudessa jotakuinkin ja siten, että raketin ja satelliitin nopeus on 7,8 kilometriä sekunnissa. Mutta käytännössä tietystikään ihan mistä tahansa raketteja ei voi lähettää yksinkertaisesti sen takia, että jos laukaisun aikana tapahtuu vaikkapa pienimuotoinen räjähdys, esimerkiksi raketti kokonaan pamahtaa, niin ympärillä täytyy olla hyvin tilaa. Ja lisäksi nykyisin käytettävät raketit ovat sellaisia, että lähtiessään ne pudottavat vaiheita matkan varrella, joten on parempi, että siinä ympärillä on vapaata tilaa, kuten vaikkapa merta tai asumatonta maa-aluetta. Lähestulkoon kaikki rakettilaukaisuasemat sijaitsevatkin meren rannalla, taikka sitten ovat esimerkiksi niin kuin Kiinassa tai Baikonurissa siten, että on paljon tyhjää tai lähestyhjää maa-aluetta siinä ympärillä. Ja toinen asia, mitä täytyy ottaa huomioon, kun raketteja laukaistaan, on se, mihin suuntaan ne lähettää. Käytännössä yleensä ne kannattaa lähettää maapallon päivän tasaajan kohdalta kohti itää, koska silloin maapallon pyörimisliike auttaa huomattavasti laukaisussa. Ja yleensä esimerkiksi tietoliikennesatelliitit lähetetään juuri sieltä, koska ne menevät lopulta sitten päivän tasaajan päälle sinne noin 36 000 kilometrin korkeuteen. Mutta sitten nykyisin lähetellään aika paljon satelliitteja polaarikiertoradalle, eli radoille, jotka kulkevat jotakuinkin maapallon napojen kautta. Ja sen takia tämä paikka on aivan erinomaisen hyvä, nimittäin pohjoinen on tuolla ja edessä ei ole mitään muuta kuin merta. Eli täältä olisi erittäin käytännöllistä lähettää raketteja polaariradoille. Ja tämä on sen takia erittäin kiinnostava. Kaiken lisäksi, kun Skotlannissa on tällä hetkellä käynnissä monia erinäköisiä satelliittihankkeita ja myös rakettihankkeita. Kaksi yhtiötä ainakin suunnittelee näitä raketteja, joita täältä voitaisiin lähettää, ja lisäksi on monia satelliittifirmoja. Ja tämä on oikeastaan sellainen asia, mistä suomalaistenkin kannattaisi ottaa oppia. Rakettien tekeminen ei ole enää mitään raketitiedettä, vaan se on itse asiassa aika helppoa, ja sellaisia voitaisiin lähettää. Ellei nyt Suomesta. Suomessa ei ole juurikaan sopivia alueita, mutta Norjassa, siinä Andoijassa pohjoisessa, se myös on erittäin hyvä paikka, mistä voitaisiin lähettää satelliitteja. Mutta joka tapauksessa nuo seudut tuolla, siellä saattaa olla Euroopan ensimmäinen oikea rakettien laukaisupaikka.